moi Tarja. Sä oot nyt ehdokkaana kokoomusristeilylle ja sä oot Loimaalta, eiks vaan? Joo. Eli Loimaan rikkoja. Mikäs Loimaalle kuuluu? Onko kaikki hyvin? No on. Meillä on isot kuntauudistukset tehty, eli me ei olla sillä tavalla paniikissa nyt näiden kuntavaalien suhteen. No mikä sulle Loimaalla on tärkeintä näissä vaaleissa? Se, että lapsiperheillä olisi hyvä olla. Lapsiperheen pitää olla hyvä olla? Niin. Aika hyvä on jo nyt kun mulla ja meillä 3-vuotias poika on, niin aika hyvin viihdytään, mutta se, että jatkossakin nimenomaan lapset ja perheet voisi hyvin, niin siihen haluaa keskittyä. Okei. Mitä, onko teillä Loimaalla tullut numerot jo? Joo. Eli sano sitten kameralle vielä nimiä, kaupunkia ja numero. Siis Tarja Mäkipunto-Ristanen, 96 Loimaa. Ja sano vielä uudestaan, että varmasti tulee. No se on 96. Nätti, tosi nätti numero. Hyvä.